moi, tää on Kalakamut. Elikkäs, tää on mun eka video tällä kanavalla. Mä en oo päässyt kuvaille, kun tämä kamera ei oo löytynyt. Nyt se löytyy ja mä latasin sen. Tässä on vielä 2 tuntia. Mut siinä tähän, eikä mä ajattelin tehdä tämmösen Buggin esittelyvideon. Tässä on, siinä on 6 ja sitten se on yksi pieni. On 2 pihdit, mutta pelataan näin. Tai itse asiassa me pelataan näin. Nyt mennään näin. Otan näistä päällimmäisestä pienistä. Täällä on tällainen, tää video voi kestää vähän aikaa, mut tässä on mun, mä koitin tehdä tän, tai laittaa meille paljon laittaa, mut yksi sellainen, ihan tavis toukka. Sitten toinen, tää koukku on vähän liian tää sisässä. Vihreä. Ja ne ikit varmaan nyt on. Ja sit katsotaan, että tässä on tämmönen pinkki. Sitten on tämmönen yksi ihmeellinen iso. Nyt se on niinku, katot ylhäällä katot. Teet ylhäällä. En mä jaksa näitä. Kaiken näköisiä. Mennään nyt. Elikkäs, menkääs sitten pois. Täällä on kaikenlainen lusikkoja, lippoja, pikkujiki. Tämä on saanut tosi hyvin ahventa. Tässä on mikä tää oli? Tää oli Avilo. Tää oli Reflex, niin. Sitten täällä on tämmönen ihmevappu, en mä tiedä Sitten Rapalan minuuspulun, kaikki varmaan tietää tän. Tämmönen yksi minuuspulun. Sitten täällä on yksi Vibrax, koko 2. Sitten tällainen Betelotto-kopio. Mä vaan löysin tän jostain. Sitten tämä, tällainen ihme kalaigi. Sitten vihreigi. Sitten mennään tähän. Tämmönen. Tämä on saanut hyvin ahven täällä pienellä. Mustus. Ei tässä lue mitään. Ei lue. Tässä on tällainen. Ja tällainen. 2 lippua. Toinen akselippa. Se on toinen Vibrax. Ja Betelotto. Tää on tosi. Tää on hauelle ja ahvenelle. Ja nää on niinku tosi hyvä. Tää on tosi monipuolinen lippa. Niin. Joo, noin siinä. Sitten mennään pakki numero 2. Siinä on jigejä. Tämmönen 1 toukka jigi. Jee. Sitten taas jigi. Sitten täällä on Bete Crocodile, oliks tää? Tää on hyvä hauelle. Vaikka mä oon saanut täällä vaan 3 haukea varmaan. Mä en oo tätä paljon käyttänyt. Ja tällainen valkoinen jigi. Sitten on mustapunainen jigi.
Mikä tää on? Tää on joku, ei tässä ole oma merkki, mutta tällainen ihme lusikka. Ja sitten Kuusamonoksesta Professor, en ole varma. Professor tai Räsänen. Kyllä tää on Professor mun mielestä. Sellainen. Breakdown. Sitten kakkonen. Se löytyy tästä. Tässä on Mepsi. Tää on tämmönen vitonen. Tää on aika iso. Se on mun kämmenen kokoinen. Ei se on mun kämmenen kokoinen, mutta niin. Tässä on Meps 2. Tai kakkoskukko, se on siis se on koko. Ja sitten on tämmönen samanlainen Kalaigi. Sitten mikäs tää on? Kuusamon kumikala. Ihan ässä kuule tuolla Suojärvillä, Lammilla. Okei. Käy ahvenelle ja pienelle hauelle. Kiitti lainauksesta. Se oli mun isä. Joo, sitten täällä on tämmönen ihan rikkenäinen. On se kuitenkin niin paljon. Siinä oli kolmas. Neljäs on tässä. Tässä on tämmönen mittakin. Jep. Kaikki on kiinnostaa. Tästä videosta tulee ihan sikapitkää. Tässä on tämmönen kiva toukajigi. Tää on tämmönen. Mistä tää on sitten? Tää oli sieltä tuurista, joo. Joku jakki. Siellä on suojatut koukut. Sitten tässä on kuhajakki. Tää nimen muista on kuhajakki. Mä valitsin pinkin, koska mun mielestä kuhalle pinkki on tosi hyvä. Sitten on... Tää on varmaan Jesse, joo. Sitten on tää Abu Mörrymspinne. Tää on taas tästä kiinni. Aivan sama, kai nyt tiedä, mitä se on. Sitten täällä on Blue Foxin Super 3 Viberax. Tällainen lehti. Mikä tää? Tää on toinen Betelotto. Ne maksaa 20 nykyään. Ei kun ei ne nykyään. Sitten tässä on toinen Jesse. Tällä eka heitto, niin sillä tuli hauki kilon. On hiljaa! Se on mun sisko. Täällä on... Tää oli Merimetso. Merimetso. Joku Finlandia kai. Bleh. Sitten on Netflix. Täällä on aika paljon kaikkea. Täällä on Akselin Long 1. Täällä on mulla ainakin 2. Sitten täällä on siis toinen taas. Tästä käs irti. Nää. Sitten tässä on taas toinen Axel, mutta on 2, tää ei ole Long. Sitten on joku tällainen, mulla ei ole mitään hajua mikä tää on. Ihan vaan joku vappu. Aika iso. Sitten mulla on 2 liitsiä, 1 perho. Mä en ole käyttänyt tätä enkä ole liitsiä vielä kertaakaan. Tätä mä tuun käyttämään keskiviikon videossa. Mutta ei se varmaan, me ei upata sitä keskiviikkona, vaan se tulee varmaan joskus torstaina tai perjantaina tai ehkä silloinkaan, koska mä kuitenkin, se on siellä toisen jäsenen mökillä ja mä oon siellä varmaan 2-3 yötä. Niin se ei tule ihan, se tulee niinku sen jälkeen. Tätä mä koitan käyttää sinne, että liitsei. Mä en ihan varma miten ne laitetaan. Jotenkin ruotsin. Mut voinko mennä hiljempaa? Se oli mun sisko, se hertsii videoita. On nyt hiljaa ja mene pois! Kiitos. No niin, anteeksi. Ja sitten tässä on tällainen, tää ei toimi tällä perukkeella hyvin. Tää menee... Mikä se on kyljeltä. Ja ihan tällainen, en tiedä merkkiä, sitä ei lue missään. Sitten on tämmönen pinnas menevä, tämänkö merkkiä mä en tiedä, mutta se lukee tuossa, mä luen sen. Ottakaa.
Nils Masterin Finland. Nils Master. Joku Nilsin. Tää menee siis pinnalla. Sitten on Rapalan vappu. Joku, onks tää? On se. Kun kaikissa lukee Finland. En tiedä. Mutta täällä on helmat sisällä, niin kuin aika monessakin. Sitten täällä on jakki. No, jakki mä en oikein tiedä mikä merkki, siis nimi täällä on, mutta se on joku jakki se on. Sitten on. Tääkin taitaa olla Rapala, oota mä katson. Joo, Rapala Floating. Tällainen. Sitten on toinen sellainen. Tällainen. Ihan sama. Väri on vaan erilainen. Sitten täällä on joku. Päästäis irti. Täällä on Kuusamon, tää on sit varmaan, ja tää on Räsänen. Kuusamon Räsänen, tämmönen hopea, koukku. Pistä irti, noin. 2 koukkuu. Ja tällainen perus. Sitten on taas tällainen, missä on nimeä. Se voi missä mä en tiedä, että varmaan kun Abu Karkian mä ainakin uskon. Täällä on taas kuulat sisällä. Sitten on taas tällainen, millä ei ole mitään nimeä tai tällaista. Ei tässä lue. Tässä on heiluva perä. 2 koukkua ja helmet sisällä. Ei kuule, sitten on 2. Sitten on taas tällainen ihmeellinen. Juu. Viimeinen pakki. Tai pakki, säilytyskotelo, mikä onkaan. Miksi siis haluatte kutsua. Tässäkään ei ole taas nimeä, ei lue missään. En mä tiedä meneekö sitä pinnassa, mutta miten tää menee? Voitte laittaa kommentteihin, miten tää turpalevy menee. Meneekö se pinnas, pohjas vai syvällä vai siis näin. Mä en tiedä, tää on oranssi, tää on. Joo. Älkää muista katsoa. Sitten on tällainen, kun oli yksi semmonen, en mä jaksa etsiä sitä. Tää on se semmonen sama, mutta vaan ahvenen värisenä. Sitten on taas joku lusikka. Ei oo nimeä tai mitään. Sitten täällä on taas ystävämme Rapala Minnouskin. Tästä Jörti, kiitos. Mun näet varmaan 3. Sitten on tämmönen. Ootas tää lukee. Tää lukee www.kopsu.com. En tiedä mikä. Mut se on joku lusikka. Tää on toinen lusikka. Tääkin on Crocodile. Mä en tiedä mikä Crocodile tää on. Joo, täällä on Rapala Minnow-spoon. Eikö tää ole Rapala Minnow-spoon? On. Tää on kuule helmi, mikä onkaan sisällä. Sitten on tällainen. Tässä on. Mä en tiedä mikä. Täälläkään ei lue mitään. Joo, ei lue. Ja tällainen. Tuossa on. Mitä onkaan. Tuollaista. Sitä on 3 samaa. Nämä 3 on ihan samaa, paitsi että tää 1 on pienempi ja nämä 2 isoa on. Tää toinen on ahvenen, noin molemmat on kierrologia. Tästä käy siirret. Miksi tässä pitää olla just matto?
Sitten tässä on abukarkia. Tarkennatko? Noin. Tällainen. Ihan hyvä. En oo kuitenkaan vielä koittanut ja mä sanon, että se on ihan hyvä. Sitten tässä on taas sama. Se on mun puhelin. Taas ihan sama, mutta on taas pienempi. Ja täälläkin on helmet-kuulot, onkaan sisällä. Tässä on taas sama taas, jee. Tää ahven, tää on taas sama kuin toi pieni siis. Sitten on tällainen, ei ole mitään haju, tässä lukee vaan FL. Lukee vaan FL. En mä odottaa. Sitten on taas joku ihme uistin, tai siis paakku. On toinen, tässä on joku lusikka. Sitten tuossa on Jigi, tässä on taas Rapala. Näet, ne oli siinä. Sitten mulla on vielä täällä on 2 pihdit. Ne on tämmöiset, nää pitää niinku... Nää ei oo semmosia, tiedätte kai. Sitten tässä on vähän laadukkaammat pihdit. Juu. Sitten täällä on lukko. Otas pois. Mitkä väritärrysvälineet onkaan tai. Nää. Ja sitten ihan tavallinen koukun teroidin. Tää ei oo mikään ihmeellinen. Peilaaks nää? Ei peilaa. Tässä on mun molemmat pakit ja nää 6 tunnetaan niihin. Ja mä haluan nyt sanoa, että kiitos jos katsoitte videon. Tästä tuli tosi pitkä video. Ja anteeksi myös tästä sekavasta videosta. Mä en oo mikään pro näissä videoissa. Mut muistakaa keskiviikkona me ollaan kuvaamassa uutta videota. Mutta se tulee varmaan joskus lauantaina tai sunnuntaina, en tiedä. Mut koitetaan sun video tulessa. Se on my day. No, se on sit tässä. Ottakaa, kommentoikaa ja muistakaa painaa peukkua ylös. Moikka!